Tässä on Red-kytkimellä varustettu verkonvientilaite. Mahdollisimman yksinkertaisena pietty. Alumiinilaatikko 70 senttiä pitkä ja 30 leveä, 20 korkea. 40 amperitunnin litiumiakku sisällä. Tässä on tällainen aisa rakennettu, joka on niinkö jäänpaksuuden mukaan, että meillä täällä Lappajärvellä ei ole paksummalti yleensä jäätä, kun tämä 6-70 senttiä, niin kun tämä on jää alla, niin tämä puomi tulee kuitenkin jään pinnalle. Siinä on 55 lipsin sähköperämoottori, joka on varsi katkaistu. Sitten siihen on sorvattu alumiinista. Tuo oli 28 millinen tämä rei tai tuo putki tuossa sähköperämoottorissa, ne 28 millin reikä. Alapuolella on sitten Stefa, ettei vesi pääse laatikko ja lukkorengas. Ja sitten täällä on nämä kaikki alkuperäiset nopeussäätimet. Teho on täysillä. Ja tämä toimii sillä lailla, että tässä on pultti, jonka päässä on magneetti. Ja tänne menee reetkytki. Ja 70 amperin rele on tuolla, että se kestää varmasti. 12 voltin järjestelmä. Niin tänne laitetaan verkkoon päähän semmonen metrin tapsi ja lenkki. Ja se laitetaan tänne pultin väliin se naru. Ja sitten kone, kun jää alla, niin tästä nykästään vaan tällainen haitta, joka oli täällä välissä, niin moottori lähtee pyörimään ja se lähtee viemään verkkoa. Ja sitten kun se verkko on mennyt se 60 metrin matka, niin narusta vejetään, verkko vapautuu, moottori pysähtyy, odotetaan se minuutti, että verkko on varmasti laskeutunut maahan tai pohjaa, ja sitten vetään tästä narusta pois. Ja kun kone tulee päätyavannolle, laitetaan tänne magneetti ja reetkytkimen väliin taas tällainen sama haitta takaisin, niin moottori on pysähyksissä. Valo mulla on ihan tämmöisellä apikoliittimillä vaan tuossa, että kaikki olisi mahdollisimman yksinkertaista ja vähiten rikkoutuvia osia. Tässä on tällaiset luistit, jonka varassa se voi mennä jää alla. Ja mä oon ite ihastunut näihin renkaisiin, kun siellä on, voi olla niin kuin alkutalvesta varsinkin, niin jään pinnassa epätasaisuuksia eri korkeilla jäät, niin nämä tökkii helposti. Niin mä oon muissakin uittolaitteissa käyttänyt nykyään renkaita, niin tämmöiset rosterista leikatut renkaat, joiden varassa se menee jään pintaa pitkään. Kannen ja laatikon välissä on 40 milli semmonen liimattava tiivisten nauha. Sitten tässä on tässä kehikossa betoniitit vejetty ja ihan pulttikiinnitys vaan. Tässä näkyy, siinä on alumiinikehä. Sitten on 3 milli polykarbonaattipleksi ja sen alla sitten tiiviste. Tilavuus on 42 litraa tässä mallissa. Ja tämä laite painaa 28 kiloa, niin täällä on, tulee alumiinista sorvattu se holokki, jossa on lukitusruuvi tuolla kyleessä. Sitten tässä on ihan se sähköperämoottori oma nopeussääji, jossa teho on täysillä. Sitten on 70 amperi 12 voltin rele. 40 amperitunnin litiumiakku. Ja sitten täältä on ainoa tämä sähköläpivienti, niin on tommonen kiristettävä malli. Sitten se reetkytki on tässä välissä.
Noin. Ja tämä tappi on vaan tämmönen jousikiristeinen tappi. Ja kun se vetää se tuo haitan pois, niin sitten alkaa moottori pyörimään. Ja kun tätä vetää taaksepäin, niin moottori pysähtyy. Ja se verkkonarun pää laitetaan tänne väliin. Eli kun se on mennyt tarvittavan määrä, niin vedetään tappi, niin kone pysähtyy ja verkko tipahtuu. Mahdollisimman yksinkertainen. Mahdollisimman vähän liikkuvia osia, niin silloin on helppo korjata.